No, maajoukkueen kapteenina niin on se suuri kunnia ja kun katsoo tavallaan menneitä vuosia ja maajoukkueen historiaa ja pelaajat, ketkä siellä on ollut kapteenina, niin kyllä se tavallaan, siinä ehkä se kolahtaa itsellekin, että se on tavallaan suuri tehtävä ja suuri kunnia myöskin. Mä luulen, että sitä ei varmaan junnuna hirveästi mieti, että tuleeko kapteeni vai eiks tuu, ja sitä ei ehkä silleen, se ei ole niin kuin hirveän realistista kuitenkaan. Mutta itse asiassa just mietin kotikisojen tultaessa, että mä olin joskus viime kotikisoja, olin katsoos Turussa itse asiassa ja olin katsoa jotain vastaavia harjoituksia, huippujoukkueiden harjoituksia ja tällaisia. Silloin vaan mietin, että kun jonain päivänä pääsis pelaamaan. Nyt ollaan täällä ja kyllä mä sen muistan kuin eilisen päivän. Johtajuutta on mun mielestä monenlaista, ja jokainen johtaa tyylillään ja on erilainen varmasti. Mutta mä luulen, että kaikilla hyvillä johtajilla niin kuitenkin se kaikki tulee siitä tekemisestä. Että tekee päivittäiset jutut niin hyvin kuin pystyy ja tavallaan esimerkillisesti ja johtaa tavallaan joukkoja sitä kautta. Jos on pelkkiä sanoja, niin se ei hirveän pitkälle kuitenkaan kestä, että kyllä se varsinkin isossa porukassa, niin niistä ruvetaan kyseenalaista aika nopeasti. Mutta totta kai pitää oikeassa kohtaa varmaan pysty sanomaan asioita ja joskus ne ei aina ole positiivisiakaan. Joukkueessa niin kaikenlaista sattuu ja tapahtuu ja silloin niihin pitää pystyä vastaamaan. Nyt on aika paha. Siis sanotaan, että se tulee sitten päivältä, mutta ehkä NHL:ssä mulla on yksi mun tavallaan kanssa pelaaja ja oli kokenut kaveri silloin, niin on mulle sanonut joskus, että vähän vaikea kääntää jopa suomeksi, mutta never too low, never too high. Ja se pätee mun mielestä aika hyvin NHL-elämään, että siellä pelataan niin hirveästi ja sä et voi aina olla parhaimmillaan ja jos tulee huonoja päiviä, niin pyrkisi pitää sen tekemisen ja varsinkin henkisen puolen, niin tavallaan siinä keskivaiheella, niin mä luulen, että se kantaa pitkälle. 95 sen verran, että mä olin itse Klubenissa katsomatsia ja oli se, totta kai mä olin niin nuori, että sitä ei välttämättä ihan ymmärtänyt, mitä iso juttu se oli, mutta kyllä mä sen pelin muistan ja totta kai veli oli siellä mukana, niin kyllä se niinku kolahti myöskin itselle sitten ja perheellä oli iso juttu. No se oli, sitä ei oikein pysty sanoa kuvailemaan, että se voittamisen tunne ja tavallaan sä oot aina miettinyt, että miltäkö se tuntuisi voittaa jotain suurta ja sitten kun sä oot siinä, niin sä oot tavallaan siellä hypetilassa, että sä oikein ymmärrä sitä siinä kohtaa, että ehkä jälkeenpäin sen on vasta tajunnut ja varmasti vielä tulee tajumaan tässä tulevien vuosien aikana. Ja totta kai siis, kun sitä pääsee kerran kokeen, niin sitä haluaa aina lisää. Että se on niin kuin totta, mitä voittaneet on sanonut ja sen takia täällä ollaan nyt. Olkkuu. Elisa.